Oikein mukavaa lauantai-päivää kaikille rakkaille kanavani katselijoille. Tasapuolisesti ympäri ämpäri tätä meidän niin rakasta palloamme. Muistattekos? Näyttääkö tutulle? Täälläkin sitä Roksupoksun kanssa tuli käytyä todella paljon. Todella paljon. Tässä on samaa kasaa. No, oot sinä melkoinen äijä. Äijä vetämään keppiä saakeli. Toki pistää kunnon oikein peruutusvaihteen päälle. Siinä on nimittäin tosissaan. Niin tosissaan saa vetää kyllä vastaan. Oi perkulla. Ja varmasti on. Ihan 110% varmasti on. Rokiinkin noutamia kepukoita. Täällä sitä todellakin käyttiin Riepun kanssa aina käppäilemässä ja näinikkäästi vastasin puhelimeen. Jatketaanpas. Niin, söin tuossa äsken muuta aika hyvästi. Mitä mieltä olette? Niin tämä Robert Heleniuksen ja onko se nyt Deontori Wilder. Mut kumminkin Roben ja tämän tummemman miehen välinen matsi. Niin onko se aamuyöllä taittaa olla? Mutta mihinkä aikaan se tulee aamuyöllä? Ja ymmärtääkseni onko se 25€ maksaa tämä matsin näkeminen? Minä henkilökohtaisesti olen sitä mieltä, että valkoinen viikinki kaatuu korkealta ja kovaa. Toivotaan vain, että joidenkin erien jälkeen, eikä ensimmäisessä erässä. Sitä minä toivon, että Robertin mahtava, upea ura saa sitten arvoisensa päätöksen. Laittakaapa arvailuja, kuinka tulee matsissa käymään. Tiedättekö mitä? Siinä on ihan 1000000% varmuudella minun laittama kepakko. Ja täälläkin Rokin kanssa, voi, monet kymmenet ja sadatkin kerrat. Kyllä käytiin. Minäpä laitan tähän, jos onnistuu, niin mä laitan tämän videon viereen erään vanhan videon. Siinä videolla taittavan olla tuossa tien vasemmalla puolella puukasoja. Mut se on juurikin tästä näin. Niin katsokaapa. Kuka se siinä videolla juoksentelee? Voi. Samat puut on siinä edelleen. Tulehän Roki, lähetä. Lähetä, tule. Roksu, tule, lähetä. Katse jatkuu siihen malliin, että nyt kyllä lähdetään ihan oikeesti. Nyt lähdettiin. Ennen kuin tulee pahempia tilanteita. Joo.